Kyllä Oltermannin makua on sitten vaikea matkia. Se on vähän niin kuin pitäisi osallistua naisten kymppiin ilman treeniä. Ilman treeniä korkokengissä. Korkokengissä ja iltamekossa. Ja samaan aikaan olisi kaupoissa kenkäalennukset. Eikö olisi limittiä kortilla? Kuulkaas tytöt, se on kun pitäisi osallistua naisten kymppiin joukosetä reppuselässä. Näin se on, hyvät naiset. Alkuperäistä on vaikea matkia. Oikea Oltermanni.